Hyvää huomenta. Minun nimi on Kati ja minä olen liikkariopiskelija Savonlinnan kampuksella. Kello on nyt vähän päälle 8 ja minä ajattelin syö aamupalaa. Tänään meillä ei ole koulua, sillä ei ole tunteja, mutta meidän pitää tehdä omia semmoisia projektitöitä tai mitä nyt itse tarvii koulujuttuja tehdä. Niin ajattelin niitä tehdä tässä aamupäivällä. Ja sitten pitäisi käydä lääkärillä ja sitten katsotaan mitä keksin. No niin, nyt on katsottu tarpeeksi YouTube-videoita ja syöty aamupala, joten nyt ruvetaan tekemään kouluhommia. Nyt lähdetään sinne lääkärille. Minulla on siis korvassa ollut vähän aikaa joku ongelma ja minä en oikein kuule sillä kunnolla. Niin mennään nyt näyttää sitä. Menen siis opiskelijaterveydenhuollon kautta. Teen yleensä aina kaiken tuossa sohvalla, syön ja kouluhommat ja kaikki. Niin mä ajattelin, että nyt voisi ryhdistäytyä tulla tähän pöydän ääreen. Aamulla kävin aamusalin tekemään. Mä käyn Savonlinnan kuntokymillä. Niillä on 2 salia. Oon tykännyt kyllä siitä paljon ja niillä on ihan kivoja ryhmäliikuntatuntejakin. Tänään oikeastaan ei nyt oo mitään muuta kuin näitä koulujuttuja tässä koneella. Eilen mä tein just harkkaraporttia. Ja sitten tänään voisi tehdä jatkaa sitä vaikka ja sitten tehdä meidän palvelumuotoilukurssia oppimispäiväkirjaa. Ja sitten pitäisi vähän suunnitella semmoista projektia. Thank you.
Eve, mihin me ollaan menossa? Jalkahoitoja. Jee. Yeah. Alla käytiin siis jalkahoidossa. Jalkahoito oli siis meille täysin ilmaista. Ja sitten nämä jalkaterapeuttiopiskelijat sai siitä niin kuin tämmöistä käytännön kokemusta ja tämmöiseen asiakastilanteeseen ja tietenkin näihin jalkojen hoitamiseen. Oli kyllä tosi kiva kokemus ja voisin mennä uudelleenkin. Ruotsin tunnilla me mentiin meidän koulun kuntosalille ja siellä ohjattiin toisiamme sitten tietenkin ruotsiksi. Jaha, så mycket blod i min huvudet. Oj, det är bra. Ja, oh, det är bra. Ja. Och mun också. Mycket som nöjligt. Ja. Alusta ja sitten siihen tulee sellainen valorenkola ja sitten siihen laitetaan toi puhelin.